Moikka ja tervetuloa meidän uuden videon pariin. Tänään me esitellään teille Joensuun kampusta. Joo, nyt ollaan tässä Karelian edessä ja tästä vierestä löytyy Aurora ja Agora. Sekä tuolta suunnasta sitten Eduka ja Taitola. Ja sitten tuolla takana on vielä Natura, Metria, Futura ja Borealis. Karelialta löytyy isoja luentosaleja, opiskelijaruokala ja kirjasto, jota mennään seuraavaksi kattoo. Kirjastolta löytyy esimerkiksi paljon kurssikirjoja sekä itseopiskelutiloja ja tietokoneita työskentelyä varten. Nyt mennään tutustumaan Auroraan. Aurorata löytyy muun muassa YTHS ja kielikeskus. Sekä jatkuvan oppimisen keskus eli avoin yliopisto ja paljon tämmöisiä isoja luentosaleja. Edukan kahvilassa. Täältä voi vaikka napata sitten mukaan oppitunnille kahvin tuosta kahviosta. Joo, ja täältä löytyy myös tosi paljon hyviä tämmöisiä itseopiskelutiloja, missä voi sitten lueskella tai muuta tällaista. Täällä Edukalla on myös paljon esimerkiksi opettajaopiskelijoiden oppitunteja, esimerkiksi just kuvista sekä musiikkia. Joo, mennään seuraavaksi katsoa miltä täällä näyttää. Kurkataan kuvisluokkaa. Mennään seuraavaksi katsomaan musaaluokkaa. Eli kuten näette, niin meillä on täällä tosi modernit tilat sekä tosi paljon erilaisia soittimia. Täällä Edukalla on 3 kerrosta ja täältä alimmasta löytyy pianoluokat. Joo, täällä Edukan alakerrassa on nämä pianoluokat, missä voi sitten harjoitella itsenäisesti esimerkiksi just soittamaan pianoa sekä sitten vaikka harjoitella kitaraa. Viime syksynä meillä avattiin tänne tällainen pakohuone-laboratorio, jossa voi harjoitella sitten noita pakopelien tekemistä opetuskäyttöön. Ihan tässä Edukan vieressä on myös Tulliportin opetusharjoittelukoulu, jossa esimerkiksi luokanopettajat suorittaa heidän harkkojaan. Seuraavaksi mennään tutustumaan vähän Taitolan tiloihin ja sieltähän löytyykin sitten monimateriaalisen käsityön tilat. Taitolasta löytyy tosi uudet ja modernit työtilat ja käydään nyt ensimmäiseksi kurkkaamassa tonne kovien materiaalien työtiloihin. Puolelta Taitola löytyy pehmeiden materiaalien tila. Taitolan yläkerrasta löytyy myös itseopiskelutilat, joihin voi tulla ottamaan rennosti kavereiden kanssa. Tässä on yksi meidän kampusravintola, Campus Bistro, ja täältä yläkerrasta löytyy sitten myös opiskelija-asuntoja.
Eli nyt ollaan Akoralla, missä on humanistisen osaston opiskelijoita. Joo, täältä löytyy esimerkiksi vieraat kielet ja suomen kieli. Nyt mennään katsomaan seuraavaksi Naturaa. Täällä on esimerkiksi biologiaopiskelijoiden tiloja. Naturalta löytyy myös tämmöinen opiskelijaravintola, missä me tällä hetkellä ollaan. Joo, ja sitten täältä löytyy myös paljon kaikkia luokkatiloja ja tällainen lumalabra löytyy sitten tuolta yläkerrasta. Naturalta löytyy myös tämmöinen sähköisen tentin tila sekä itse opiskelutiloja. Seuraavaksi lähdetään tutustumaan Futuraan, mitä sieltä löytyy. Täältä Futuralta löytyy paljon myös luokkatiloja, missä esimerkiksi opettajaopiskelijat opiskelee paljon. Musiikkirakennuksesta, niin myös tältä Futuralta löytyy tämmöisiä itseopiskelutiloja. Sitten täällä on myös opiskelijaruokala ja täällä on kemiaopiskelijoiden tiloja. Täältä löytyy paljon noita kemiaopetuslaboratorioita myös sitten. Seuraavaksi mennään käymään tuossa Metrialla, mutta tästä Metrian vierestä löytyy myös Borealis sitten, jossa voi opiskella muun muassa metsätieteitä ja siellä on tuommoinen pieni opiskelijaruokala. Täältä Metrialta löytyy esimerkiksi matematiikan ja fysiikan opiskelun tiloja ja maantieteen ja historian tilat. Sen lisäksi täällä on kokonainen siipi psykologian opiskelulle ja voitaisiin vaikka lähteä katsomaan millaisia tiloja täällä on. Toisesta kerroksesta löytyy paljon opiskelutiloja ja sitten löytyy meidän tällainen fysiikan opetuslaboratorio, missä tehdään paljon kaikkia käytännön harjoituksia. Tässä näette pienen kurkistuksen tänne Joensuun kaupunkiin ja jonkin verran jäi vielä näkemättä. Joo, kiitos kun katsoitte ja ottakaa meidät seurantaan sitten täällä YouTubessa. Moi moi! Moikka!